Nyt me katsoo. Yksi viili on Meillä on kyllä oranssina. tire Siinä kaikki. Outs. Antti, missä lähit? Täällä. Kumpaa auto me tuu? Ihan sama. Me menen tähän missä vaan. Parempi tässä on. Mene sinne ampumaan vaan. Okei. Kato se Antti, se oikein oli. Joo. Saatana, auto kolonna oikein. Joku päivä me Ja nyt rakennus. on komea. Ottaa nauhaltaan. Paikka. Oi saatana! Apua! Jarrutiksi. En. Oli miina saat. Oli siinä autossa kiinni. Ai, meillä räjähti